siellä jo. Nyt on kaalu liikkeellä. Koppi auki ja... Suuri yksi parhaiten. Toisena numero 3 Hula Girl. Ja sitten numero 4 Bright Eye, joka siirtyy nyt toiseksi. Neljäntenä numero 6 Game Shock. Kakkoskaarten takasuoralle siirryttäessä Game Show johtaa edelleen. Nyt vielä Bright Eye toisena. Hula Girl yrittää uudestaan ohittaa sitä. Ja aivan loppua Game Show. Kyllä on loppua todennäköisesti. Kakkostilasta oli tiukkaa kamppailua. Nopeasti katsottuna numero 3 Hula Girl. Tai siellä ennen Game Show Q. Kamera kuvaa sen takia. Tämä oli se esimerkiksi Denevius Snow.